Hei taas ja hyvää pääsiäistä kaikille. Pääsiäinen tulossa taas ja en tiedä mitä se merkitsee itse kullekin, mutta pääsiäisen merkitys on toki Raamatussa hyvin merkittävä. Jotkut tahtovat toivottaa toisille esimerkiksi englanniksi Happy Easter. I would like to say rather Happy Merry Passover. Tämä Easter nimittäin, se on vähän semmoinen, juontaa juurensa muistaakseni vähän niin kuin tästä Istarin palvonnasta ja on vähän tämmöistä herodeslaista ja muuta, mitä Raamatussa on, että siinä mielessä varmaan tämä suomalainen sana pääsiäinen, Pesha pääsiäinen, niin on aika niin kuin hyvin sanottu siinä mielessä, että ihan hyvä sana näin suomeksi pääsiäinen, niin toivotan hyvää sellaista nyt jokaiselle, jos sillä hyvän toivottamisella mitään merkitystä sinänsä itsessään on. Mutta käydään muutama pääsiäisasiaan kiinni ja tämän otsikon aiheena on pääsiäispetos ja varmaan tämä pääsiäinen on hyvin, monille hyvin tuttu kaikkineen pääsiäisrituaaleina aina noidista pääsiäismuniin ja kaikenlaisiin muihin tämmöisiin pakanallisiin juttuihin ja siihenkin tähän pitkäperjantai-uskomukseen, joka on jostain katolisen kirkkoja, mistä liian lähtenyt sitten alun perin ja adoptoitu sitten luterilaiseen kirkkoon ja muihinkin kirkkoihin, että on olemassa tämmöinen Good Friday, tämmöinen pitkä perjantai sitten jotenkin olemassa ja että Jeesus oli silloin ristiinnaulittu ja niin poispäin. Vähän sama kuin jouluna, että Jeesus syntyi jouluna, vaikka hän syntyi siellä varmaankin jossain syyskuun jotakin paikkeilla. Mutta näitä on vähän siirrelty ja laiteltu, miten sattuu. Ne käydään tuossa lyhyesti vähän läpi Raamatun kanssa noita aikajuttuja vähän, että missä vaiheessa ristiinnaulitsemiset ja nämä tapahtui siinä itse asiassa, että minkälainen toi aikahomma siinä on. Ja siinä kannattaa muistaa nyt noin perustaltaan se, että jos haluat enemmän tutkia näitä aikajuttuja, niin siellä on alkanut esimerkiksi vuorokaus välillä, niin meillä se alkaa nyt siellä sitten 00:00 siellä yöllä. Joillekin se on alkanut sitten joskus kello 12 päivällä ja juutalaisilla se tuolla Raamatussa, niin vuorokaus alkoi sitten aina siellä kello 18, sanoisin alkuillasta. Ja päivä alkaa siis juutalaisilla Raamatussa niin kello 6 iltapäivällä siellä, niin sen takia tässä on tiettyjä eroavuuksia. Plus sitten on tämmöisiä jotain, että näitä sapatteja ja tämmöisiä vähän korkeita päiviä ja tiettyjä viikonpäiviä, että kun niitä tutkija katsoo, niin se saa sitten tämän vielä paremman kokonaiskuvan siitä, että mihin aikaan mitäkin tapahtuu. En mene niihin kaikenlaisiin päiviin ja muihin nyt sen tarkemmin, mutta kerron nyt tuossa kuitenkin sen tapahtumien kulun, että miten sitten tämä ristiinnaulitsemistapahtuma sitten itse asiassa kaikin puolin kävi. Mennään siihen ja ota esille vaikka Matteuksen evankeliumi 27. luku. Matteuksen evankeliumi 27. Ja sieltä löytyy sitten siellähän jakeessa luvussa 26 Jeesus siellä yöllä pidätetään ja sitten sen jälkeen alkaa tulla erinäisiä tapahtumia siellä sitten ja mennään semmoiseen ajanjaksoon kuin viikonpäivissä, kun keskiviikko aamu ja aamuyö. Keskiviikko aamu ja aamuyö. Siellä oli kovat paikat silloin. Ja nythän, jos ajatellaan tähän nyt, että huomenna on sitten keskiviikko, niin siitä sitten nämä vajaa pari tuhatta vuotta taaksepäin, niin ollaan siinä ajankohdassa, että jos ajattelet, että nyt eletään niitä aikoja sitten, kun Jeesusta pidätettiin ja näin, ja siellä keskiviikko aamuna sitten, niin Jeesus oli vielä tämän pilatuksen kuultavana viimeisen kerran siellä kello 6-6.30 välisenä aikana aamusta. Silloin oli kello semmoisen 6-6.30, kun vielä pilatuksen luona Jeesus oli viimeisen kerran. Ja pian sen jälkeen hän Israelin, tai siis juutalainen kansa silloin, vetäisi itsellensä melkoisen Jumalan kirouksen päällensä. Sitten huutain siellä, että kun ensin Pilatus oli sanonut, että viaton olen tähän miehen vereen ja pesi käsiään ja niin poispäin ja tuomitsi kuitenkin. Ja sitten vapautti tämän Barabbaksen, jota sitten juutalaiset halusivat mieluummin vapaaksi ja sitten ruoskitti Jeesuksen sitten.
ja tota, niin poispäin. Ja sitten toi, kun Jeesus sitten joutui sinne jo ruoskittavaksi noin, niin kello alkoi olla siinä vaiheessa semmoinen 7 paikkeilla aamulla. Ja tota, sitten kun ne löysi tämän Simonin kyreneläisen, ja tota, joka tuli auttamaan ristin kantamisessa, niin silloin oltiin vaiheessa tuollainen 7:30-8 aamusta, keskiviikkoaamuna. Eli ei perjantaina, ei pitkänä perjantaina. Ja kun he tulivat sinne Golgatalle, jota kutsutaan pääkallopaikaksi, antoivat hänelle etikkaa juotavaksi. Ja sitten jakeessa Matteus 27:35 kello 9 aamulla keskiviikkona he ristiinnaulitsivat hänet ja heittivät arpaa hänen vaatteistaan ja niin poispäin. Eli Jeesuksen ristiinnaulitseminen tapahtui keskiviikkoaamuna kello 9. Ja sitten puhutaan jakeessa 45. Puhutaan 6. tunnista, silloin oli pimeys ylitse maan, 9. tuntiin, kello oli 12 päivällä. Ja kun Jeesus huusi kovalla äänellä jakeessa 50 hän huusi kovalla äänellä ja antoi henkensä kello 3 iltapäivällä. Ja sitten siellä keskiviikkona sitten alkuillan siellä vähän ennen kello 6, niin Joosef oli ottanut hänen ruumiinsa, Jeesuksen ruumiin, ja sitten niihin liinoihin sitten hänet kietonut. Ja tota, hänet laitettiin hautaan kello 6 iltapäivällä sillä illalla ja silloin keskiviikkona. Ja siihen laitettiin suuri kivi siihen haudan eteen ja siitä lähti käyntiin sitten se 3 vuorokautta 72 tuntia, joka oli siis torstai, perjantai, lauantai meni siinä, kun hän oli siellä haudassa. Eli siinä meni se pitkä perjantaikin sitten samalla haudassa. Ja tuota, hän oli siellä tosiaan sen 3 vuorokautta, niin kuin Joona oli valaan vatsassa 3 vuorokautta vastaavalla tavalla. Siellä oli Maria Magdalena ja toinen Maria istumassa silloin siellä ja sitten muita, ketä siellä olikin, niin kuin voit varmaan siitä lukea. Sitten tullaan sinne sunnuntai-aamuun, sinne pääsiäisaamuun sitten, kun puhutaan siitä. Ja sapatin, siis tuolla luku 28 ja 1, ja sapatin päättymisen aikoihin, kun se oli viikon ensimmäinen, ja se kohti viikon ensimmäistä päivää, niin Maria Magdalena ja toinen Maria menivät katsomaan sinne haudalle. Ja oli tapahtunut tämä suuri maanjäristys. Herran enkeli oli laskeutunut alas taivaasta ja tullut ja pyöräyttänyt tuon kiven sitten ovelta ja istui sillä. Ja siellähän tapahtui sitten semmoinen varsinainen toinen pääsiäispetos siinä sitten, että kun Jeesusta tosiaan ei siellä haudassa sitten enää ollutkaan, kun hän oli sieltä sitten lähtenyt jo pois, niin tota, siinä sitten nämä uskonnolliset johtajat maksoi näille sotilaille, roomalaisille sotilaille, jotka vartioivat sitä hautaa ja laittoivat sanat heidän suuhunsa sitten, että opetuslapset olisivat hänen ruumiinsa vieneet. Se on vähän niin kuin joku tämän päivän niin sanottu liberaaliteologi, joka haluaa vääristellä asioita, niin tuota, sitten selittelee näitä asioita toisin kuin ne ovat. Mutta tässä näin kaikessa lyhykäisyydessään nyt sitten tämä ristiinnaulitsemistapahtuma. Tosiaan se alkoi sieltä keskiviikkoaamusta, eli nyt kun on tämä tiistai, niin huomenna sitten kello 9 aamulla, niin silloin voi muistella sitä, että silloin Herra Jeesus Kristus ristiinnaulittiin. Ja sitten kun hän sanoi siellä tosiaan silloin keskiviikkona sitten alkuillasta, että se on täytetty, kun hän antoi henkensä, niin se on täytetty kaikkien ihmisten edestä kaikkina aikoina.
Se ei ollut täytetty missään muussa asiassa näin armon ajassa tämä pelastus kuin siinä yksinkertaisessa täytetyssä työssä, mitä Herra Jeesus Kristus siellä silloin teki, kun hän sanoi, se on täytetty. Joku voi kaivaa jostain evankeliumeista tai vanhasta testamentista jotain asioita tai tulevista ilmestyskirjan tapahtumista ja selitellä pelastusasioita, miten sattuu. Niitä löytyy pilvin pimeen kaikenlaisia selittäjiä ja mitä sitten tämä maailman Jumala niitä sitten päähän ihmisille työntääkin ja oma turha mieli, oma tahdollinen tietämättömyys. Mutta kun Herra Jeesus Kristus sanoi, se on täytetty, niin se on täytetty. Ja silloin se on täytetty meidänkin kaikkien ihmisten edestä nyt, jos sinä tahdot vastaanottaa Jumalan tämän pelastustarjouksen. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Siis Jumala itse oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Tässä nähdään hienolla tavalla myös, tavallaan muistuttaa tätä aikaa hyvin se, että tässä tosiaan olivat kaksi Mariaa, olivat vahvasti mukana tässä tapahtumassa. Ja heillä oli semmoista oikeata mieltä ja naisen mieltä ja semmoista tietynlaista, he halusivat olla lähellä Jeesusta ja hänen asioitaan. En tiedä tänä feministiaikana, minkä verran enää sellaisia naisia kuin nämä Mariat ovat. Tämä voi joku ottaa suuren loukkauksena nyt tässä, mutta tässä ajassa, mutta se on sanottava ja syytä sanoa näin tässä apostaasin ajassa myös, koska myös tämä feministiaika niin karkoittaa kaikesta semmoisesta raamatullisesta naiseudesta, mikä Raamatussa näytetään hyvänä ja arvostettavana ja hienona. He olivat tekemässä tässä arvokasta työtään sitten Jeesuksen haudalla ja Mariat ja sitten tosiaan niin varmasti tämä herätti kaikki opetuslapsissakin sitten myöhemmin suurta epäilyä, että miten tämä kaikki on mahdollista, että onko Jeesus todella ylösnoussut ja niin poispäin. Mutta Herra Jeesus Kristus on todellakin, hän on ylösnoussut. Hän on Jumalan karitsa, joka poisotti maailman synnin, jotta sinäkin voisit pelastua. Tässä on tämmöinen kuva tämmöisessä kolispaidassa, että se on helvetti ilman Jeesusta. Ja niinhän se on. Niinhän se on. Jumalan tarkoitus oli, kun Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa ja sanoi, että se on täytetty. Niin se oli täynnä armoa ja rakkautta sinuakin kohtaan, että sinäkin voisit pelastua. Jumala ei vedä väkisin sinua pelastukseen, vaan hän omalla uhrillaan osoitti sen tien, että hän uhrasi itsensä sinun syntiesi tähden ja sinun pahain tekojesi tähden. Sinä olet syntinen ja paha. Ja hän uhrasi itsensä, jotta sinä voit pelastua, saada syntisi anteeksi hänen pääsiäisenä vuodattamassaan. Pääsiäisen aikaan vuodattamassa Golgatan veressään. Ja sinulla on syntien anteeksi anto siinä. Ja pelastus vain ja ainoastaan siinä nimessä Jeesuksessa Kristuksessa. Tiedän ja ymmärrän, että tätä asiaa on varmaan selostettu sinulle niin lukuisia kertoja, että saatat olla aivan väsynyt tämän kuulemiseen. Mutta tuon sen nyt kuitenkin vielä esille, koska kyse on niin tärkeästä asiasta ja sinun sielusi pelastumisesta. Sinun on turha mittailla sitä tässä, että mitä minä tai joku muu ihminen on tehnyt tai tulee tekemään tai jotain muuta. Sinä vastaat omista teoistasi Jumalan edessä ja muut vastaavat jokainen omista teoistaan. Sinulla on varmasti aivan tarpeeksi asioita omien asioidesikin kanssa selvittää Jumalan kanssa, pyytää niitä anteeksi ja myös saada ne anteeksi, jos sinä olet tosi sydämellä sitä hänen edessään tekemässä. Näin. Toivottavasti tämä pääsiäisaika ja tuo pääsiäisen sanoma, mitä tuossa nyt toin esille, voisi olla sinuakin rohkaisemassa siihen, että joka tapauksessa niin nämä asiat on tapahtunut. Ne on historiallisesti totta, ne on raamatullisesti totta ja Jeesus on totisesti ristiinnaulittu ja uhrannut henkensä meidän edestä ja ylös noussut. Ja siinä mielessä niin tällainen uskon tunnustus on aivan selkeä. Se ei kannata olla mikään ulkoinen uskon tunnustus, vaan sydämen uskolla vastaanotettavissa. Otetaan tähän pääsiäiseen liittyvä tämmöinen nekrospirituaalilaulu, saattaa olla joillekin tuttu.
Pilvi muurista valo välähtää. Pilvi muurista valo välähtää. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi. Kuolleista hän noussut on. Kuka tuskaani hiljaa koskettaa? Kuka tuskaani hiljaa koskettaa? Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi. Kuolleista hän noussut on. Mistä riitamme hymy leviää? Mistä riitamme hymy leviää? Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi. Kuolleista hän noussut on. Alas syntimme armo kumartuu. Alas syntimme armo kumartuu. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi. Kuolleista hän noussut on. Pyhä henki luo juhlan sydämiin. Pyhä henki luo juhlan sydämiin. Läpi lukkojenkin Herra Jeesus tulla voi. Kuolleista hän noussut on. Aamen.